calling out your song, song of. Oikein hyvää päivää teille kaikille katsojille ja runikalle. Ja tänään me tehdään tämmönen suomenlinna My Day. Täällä on mukana Sanna ja sen pikkuveljet. Ja me mennään siis suomenlinnaan yhdellä lautalla. Me otetaan nyt näitä kolme vanhempia. Ja katsotaan mitä klippiä tästä tulee. Niin edelleen. Princess Dam Rotterdam, sitten on Viking Line, Silja Line ja... Tässä oli kuin Isosaarikin lautta. Matka Suomenlinnan voi alkaa, jos siinä on Lokki. Moi Lokki! Oi! Mikä on Lokki toi jo? Aivan. Siellä on Lokkeja. Kyllä. Moi Lokki. Ja mulla on vähän mukana, mutta en mä sitä niin paljon tarvitse kyllä. Ja äsken kun mä söin jätski, niin noi lokit yritti koko ajan varastaa sitä. Joo, mulki oli lokit siinä. Lopulta päätin nyt tärisee. Lopulta päätin sitten mene sisälle syömään. Mulla jää pikkusen. Tärisee. Mulla jää. Kato, on paljon pettää. Kohta sitä örmää tohon. Viimeks kun me mentiin tähän, sit yli törmäs tähän seinään. Tulee aika pitkä klippi kyllä. Ehkä mä vaan lopetan tämän videon. Moi, nyt me ollaan tossa kaupan edessä. Me ostettiin, käytiin vähän ostoksia. Mä ostin itseäni tämmöstä punaista jaffaa, pitkän pääpunaista jaffaa, euro 90. Niin nostettiin siis Sannan kanssa sille, että se on otti jotain pähkinät, rusinamiksia ja sit me ostettiin tämmöstä uutta Estrellaan Ranchen Sour Cream Sipsejä ja me aina ootellaan vähän syödään ja tankataan itteemme ja semmoista ja sitten myöhemmin jatketaan jossain vaiheessa, katsotaan mitä tehdään. Eli me yritettiin tämmönen pikku läpikulkuhuollot. Hei, täällä on lasinsiru, kannattaa olla varovainen. Täällä on tämmönen. Täältä löytyy jonkun vesipullo, joka on vielä vähän... Ne on lintu! Ai mistä? Tossa. Aha. Mä en voi mennä siihen raidille olisit. Joo. Se on saatu tuonne sen jalkansa kuule. Eikö? Se on saatu tuonne sen jalkansa. Jonnekin. Täällä on Lokki, joka on saatu tuonne sen jalkansa. Mikäs tänne? No. Toi on. Täällä ei näytä olevan mitään. Sanna, täällä on Lokki, joka on sattu tuonne jalkansa. Ja Sanna, panttipullo. Ota. Mitä? Täällä on Lokki, joka on sattu tuonne jalkansa. Ota siellä. Hei, hei. Lokki. Voi esittääkö se vaan semmoista? No ei mennä. Mennään pois. Mene. Ei häiritä sitä enempää. Joo, se on sattu tuonne sen jalkansa. Joo, ehkä me mennään vaan kattoon. Tuli seuraavaan tämmöseen. Täältä pääsee läpi. Täällä ei näytä olevan hirveesti lasinsiruja. Ei me tääkään hirveen jännä ollu. Täällä on taas yksi tunneli. Täältä ei näytä lasinsiruja hirveesti. Tää on samalla niinku äsken. Tämmönen. Tää on tämmönen tunneli taas. Se käytetään taas kulemut päälle. Mullakin on. Tää on pistetty kiinni kuule. Let's go back. Ei täällä näyttänyt hirveesti olevan mitään. Varovaisesti täällä. Ei oo mitään. Joo, ei ollut mitään. Täällä on taas yksi mysteerinen tunneli.
joka itse asiassa toisesta päästä ei näköjään pääse, koska... No... Täältä pääsis! Hei Sanna! Moi! Täältä ei pääse tonne. Se on vähän niinku tukittu. Se on se tukittu se toinen pää, niin sieltä ei pääse ulos. Eli nyt me ollaan matkaltu tonne kotiin päin. Tässä on Sanna mun vieressä istumassa. Ja ihan kiva suomellinen päivä oli. Me kyllä ei koko saarta, mitä nyt onkaan kierretty, mutta ensi kerralla sitten, jos me joskus toista tullaan tänne kesällä, niin sitten on toiselle puolelle saarta, kun viimeksi oltiin tuolla pikkumusta alueella, mitä toi onkaan musta saare ja mitä nyt onkaan. Me käytiin kirkossakin ja laitettiin muutamat kynttilät sinne palamaan ja katsotaan, ehkä tämän jälkeen tulee joku lopuskrippi varmaan, en tiedä. Eli nyt me ollaan taas maissa. Kauppatorilla just käveleskellään tuonne Metrikselle ja ehkä mä nyt opetan tän videon varmaan tähän, ehkä. Вера, смотри сзади сколько, сзади, сзади тебя. Ha ha. Hauska. Ui. Blonde hair, blue eyes that'll make you faint on sight. But she looks like trouble. Her lips so kissable and poisonous. I know she won't be good for me.